sitä kerro, mutta yksi asia mulle tuli täysin todelliseksi, josta mä en päässyt yöllä, enkä päivällä, eikä ikinä irti. Mä opin silloin ymmärtämään, mitä on pelko. Ei sellainen terve pelko, jossa pelätään asioita, niin pitääkin pelätä, vaan mitä on sellainen pelko, joka ottaa siis joka solun alkuun ja tulee semmoiseksi ruumiiseksi olennoiseksi. Mä huomasin 2 asiaa. Mun kaverit pelkäs minua. Mä menetin pelon heitä kohtaan. Heitä mä pelän. Ja sitten toinen asia, mitä huomasin, että mä en uskaltanut edes nukkua samaan aikaan sillä tavalla, että mulla ei ollut valoja päällä. Jos valo tuli huoneesta pois, niin mä menin aivan kauan. Mä pelkäsin. Ja niin kuin sanottiin jo pystymetsästä yllättäen, kohtasin Jeesuksen. Ihan oikeasti kohtasin Jeesuksen. Mutta se jälki, minkä Jeesus jätti minulle, on se, että tämä pelko poistuu. Pelon tilalle tuli rauha. Nyt kun tästä on yli 40 vuotta aikaa, niin olen ikään kuin palannut niihin asioihin, jotka huomaan, että tämä on yhä edelleen kannattavin pohja. Tuolla rukousseminaarissa jo kerroin, että olen ollut kirkon jäsen 1,5 kuisesta lähtien, mutta elin käytännöllisenä ateistina aika pitkään. Etsin koko elämäni sitä kauneutta, joka näin luonnossa. Sitten kun ikä alkoi tulla enemmän, tajusin, että tässä maailmassa ei ole kauheasti kauneutta, puhtautta eikä pyhyyttä. Joidenkin ystäviä tuli uskoon. Meidän paikkakunnalla oli tällaista nuorisoherätystä. Aloin jostain syystä vihata kristittyjä. Ja sitten kuitenkin jotenkin Jeesus alkoi näyttää vastustamattoman puolensa vetävältä. Tajusin vähitellen, että Jeesuksessa näkyy se puhtaus, se pyhyys, se kauneus, jota aina olen etsinyt, vaikka olenkin kirkkoa vihannut. Ja muistan, kun Aprilipäivän iltana sanoin Jeesukselle tälle asialle haluan elää elämäni. Ja silloin tuntui, kun joku olisi ensimmäistä kertaa laittanut valot päälle. Eikö se ollut Aprili? Jonkun tavallisen ihmisen. Niinpä. No joo, mä oon kasvanut uskovassa kodissa, lähetysperheessä, mutta jotenkin Jumala oli aina kauhean kaukana, tuntuu. Ja ripari-ajan jälkeen alkoi lähentyä ja Pekka oli mun riparilla siellä lähetysseuran riparilla. Mutta sitten mulla oli kauheasti vaikeuksia elämässä ja mulla oli syömishäiriö nuoruudessa Jumala paransi mut siitä ihan kokonaan, että nyt vähän menee niinku toiselle puolelle. No ei vaan, mutta et siitä on niinku kiitollinen ja todella, että Jumala on elävä Jumala ja hän toimii, hän voi auttaa. Tai mikä on paras puhe, mikä minä olen pitänyt, tietysti se itsellekin mieleen. Mä olin se paras mielijäänyt puhe tapahtui joskus. Mä olin Keravan seurakunnassa nuorisotyössä ja meillä oli tällainen muistaakseni 6 vuoden nuorten leiri ja siellä oli aivan järkyttävän paljon nuoria. Se leirikeskus oli sitä aikaa, että nämä työehtosopimukset ja niiden valvonta oli vähän niin ja näin oli vasta tulollaan. Siellä oli niin paljon nuoria siellä leirikeskuksessa, kaikki huoneet oli täynnä, niiden lattiat oli täynnä. Sitten keittiöt, semmoisen asupuolen, semmoisen keittiön, ja siellä ihmiset oli täynnä vaatteet, tuossa siivuuskaapissa nukkui yksi tyttö. Ja sitten siellä oli erillinen sauna rakennettu, siellä oli miesten sauna ja naisten sauna, sitten oli pukuhuoneet, sitten oli semmoinen iso yhteinen takkatupa. Ne oli aivan täynnä nuoria. Se on muun muassa siihen, että siinä oli meidän Keravalasta ja tuuslaisia nuoria. Sitten meillä oli vieraita Mikkelissä, muslimia. Se toisi oman panoksensa siihen, että piti siivouskomeroihin käyttää. No se oli sitä aikaa, että tämmöiseen ei puututtu. Siinä oli semmoinen, muistaakseni 60-65 ihmistä saanut majoittaa, mutta meitä oli pitkät
200 ihmistä siellä. Keittiökin totesi, vaikka paljon työtä tulee hyvä, löytämään. Ne oli tällaista sen aikaa. No, meillä oli siinä tällainen ilta, yhteinen ilta. Ja se sali, missä me oltiin, se oli luonnollisesti niin täynnä ihmiset. Siellä ei ollut paljon liikkumatilaa siinä edessä, missä meillä oli tämä esiintyminen. Se oli tämmöinen ehkä neliön mittainen alue, jolla voi seistä ja näin, kun vietin sitä iltaa, niin nousin, istuin siinä ja nousin ylös ja istuin alas. Mä olin mikrofonin ja istumisen välistä kuitenkin. Sitten tämä vierailijoiden pappi sanoi minulle, että heillä on yksi tyttö, joka on kokenut vahvasti Jeesuksen ja hän haluaa todistaa siitä meille kaikille. Saisiko tämä tyttö puheenvuoron? Totta kai tyttö saa puheenvuoron. Sitten tuli tämä tytön aika puhua. Ja tyttö nousi puhumaan. 1, 2 taivaa, että tämä on aivan täynnä nuoria tässä. Hän ei ollut sitä oikein niin tajunnut, että siellä on niin paljon ihmisiä, vaikka totta kai hän oli nähnyt sen, mutta hän ei ole rekisteröinyt sitä. Sitten hän otti pitämään puhetta. Ja mä muistan tämän puheen vielä tänä päivänä. Se oli tämmöinen näin. Mä olisin istunut tällä tavalla, että voi ei, tää oli tää mahtava todistus. Sitten tyttö jatkuvasta puhetta. Hän ei näin lopettaakaan sitä ja hän piti näin. Ja hakkas tällä tavalla näin. Sitten se puhe nousi niin kuin väärin näin. Hän ei saanut yhtään samaa sanottua. Sitten lopussa hän sanoi semmoisen epäselvästi yhden lauseen. Minäkin osaan kohdata Jeesuksen. Sitten hän istui siihen alas. Hän oli varmaan aivan älyttömän häpeissään siinä. No, tämä ilta jatkui. Sitten meillä oli sellainen väliaika. Me rakennettiin sinne alttari. Sitten meillä jatkui esirukouspalveluna tämä. Ja minä kävin sillä alttarilla. Ja siinä alttarilla tuli 2 nuorta tyttöä minun. Toinen toiselle puolelle ja toinen toiselle puolelle. Ja he itki kovasti ja he sanoi, että he haluaisi löytää Jeesuksen. Sitten mä kysyin, että no, mikä teihin on vaikuttanut niin paljon? Se oli se yksi puhe, kun vaikutti aivan valmiiksi. Ja minä ajattelin, että se olisi minun puhe. Niin mä kysyin, että no mikä siitä minun puheesta vaikutti niin paljon? Ja tytön katsoi ihan hämmästynyt. Ei sinun, vaan sen tytön puheessa. He haluaa löytää sen saman. Mites tyttö? Ja siinä oli 2 nuorta, jotka antavat Jeesuksen elämänsä. Sen valtavan loistavan tyttöä. Mutta he kuulivat silmille. He näkivät silmille, miten tämä tyttö kertoo ja todisti. Ja se meni niin täydellisesti näin, että minun hieno retoriikka tai mikään ei ollut mikään sen rinnalla. Mitä tämä tyttö puhui? Ja mä muistan aivan kirkkaasti, koska se tunnelma on mennyt mulla mieleen. Tämä tyttö loisti Jeesusta niin vahvasti, että toiset tytöt tajusivat sen, että he haluavat tulla samaan. Tämä on yksi vaikuttavimpia puheita, mitä minä olen koskaan kuullut. Ja yksi vaikuttavin puhe, mitä olen itse pitänyt, oli Temppeli-aukion kirkossa jo aika kauan sitten. Siellä oli Juha Kelan, siis tämän nykyisen tunnetun Anssi Kelan isä, muistokonsertti. Anssi Kelan isä Juha oli kuollut toukokuussa ja elokuussa pidettiin muistokonsertti hänelle. Hän oli Suomen Raamatunopistossa töissä ja profiili ja vetäjä ja hän oli minun lähin työtoveri. Minäkin olin silloin Suomen Raamatunopistossa töissä. Me olin lähimmät työtoverit. Temppeli-aukion kirkko oli niin täynnä ihmisiä kuin voi ikinä olla. Mä kysyin sen tilaisuuden jälkeen vahtimestarilta, paljon täällä oli ihmisiä, mutta täällä oli 1000 jotakin.
Mistä sä sen tiedät? No, täällä ei enempää saa olla. Et me ilmoitamme tämän. Sitten mä kysyin, no mikä paljon täällä olisi, ei tarvitse ilmoittaa mihinkään. En tiedä, mutta ei koskaan ollut näin paljon. Se oli niin täynnä. Ja minulla tavallaan niin tämän asemani puolesta, plus sen puolesta, että mä olin Juha Kelän läheisin työtoveri, niin minulla oli niin tilaisuudessa pääpuhe. Mä olin valmistautunut sillä tavalla, että oli pitkin kesä, siis Juha kuoli toukokuussa, ja tämä oli elokuussa tämä syventymispäivät Helsingissä. Ja siellä oli tämä tilaisuus, ja minä tiesin, että minulla on se puhe siellä. Mä koko kesän valmistin puheita, mä valmistin. Mä rukoilin ja pyysin kavereita rukoilemaan, ja mä käännyin monien ihmisten puolelta. Rukoilkaa minun puolesta, että Herra saisi sillä väkevästi puhua. No, mä valmistin 5 puhetta. Ja kirjoitin ne A4-kansioon, mulla oli 5 puhetta siinä. Ja mä ajattelin, että mä nappaan jonkun niistä puheista sitten, kun mä olen siinä tilanteessa, että mikä niistä nousee ikään kuin päällimmäiseksi. Ja mä tulin siihen, ja mä laitan tällaisen nuotin ja puheen. Mä laitan sen tuohon ne puheet, ja sitten mä menin mikrofonin taakse, ja mä huomasin, että se oli niin kaukana se nuottikelin, että mä näin yhtään, mitä se lukee. Normaalisti esimerkiksi tänään. Minä hakisin sen telin ja laittaisin tähän. Ei mitään. Mutta mä jännitin niin hirveästi, että mä en tajunnut, että se mennään hakemaan sitä nuottikelin, että jos oli se puhe. Ja mä olin aina ikään kuin päähän sen puheen aloituksen, ja mä aloitin pitämällä puheen. Se mitä mä olin päättänyt, mulla oli täällä mielessä, että näin minä aloitan, ja sitten minä aloitin, ja mä pidin sen aloituksen, ja se tuli nyt samalla tavalla kuin tämä puhe nyt tässä soluttu teille. Mutta sitten 1, 2. Niin valot soluttu tässä. Mä en nähnyt sitä puhetta, eikä mulla ole mitään ajatusta päässä. Mä en tiedä mistään mitään. Mä olin vaan siinä yleisön edessä näin. Ja mä katsoin etupenkkiin tuonne, siellä istui silmään tekevät kirkon herätystä, sitten me on tullut piispaan ja muuta. Mä katsoin niitä, että ne katsoi mua. Ja sitten mulla oli tulikin jotakin mieleen. Ja mä jatkoin siitä, mitä mulla tuli mieleen, se ei liittynyt yhtään siihen edelliseen, mutta minä koko puhun, pitää puhua jotain, kun ollaan mikrofonin äänessä. Ja minä puhun, ja taas minä puhun, ja jotakin mä puhun. Ja taas tuli täydellinen pimeys, blackout päähän, pam. Ja mä olin hiljaa. Sitten mä katsoin sitä etupenkkiä. Nyt ne etupenkkiläiset ei istunutkaan tällä tavalla, vaan ne istu näin. Ja taas mä tuli jotakin mieleen. Ja sitten mä taas jatkoin tämän. Ja se taas tuli täydellinen blackout. Ja mä katsoin etupenkkiin, ja ne ei istunut enää näin. Ne istu näin. Tämä tapahtui 5 kertaa. Mitään järkeä koko puheessa. Mä poistuin sinne temppeliajan kirkosta sinne takaoikealle, teistä katsottuna vasemmalle, sillä luola, tunneli. Mä poistuin sinne, ja mä menin sinne tunneliin. Mikko Kuustonen, silloinen profiilivetäjä, minun kohdalla sanoi sille uudelle profiilille, että mennään pelastamaan se, mikä pelastettaessa on. Ja näin profiilit tuli pelastamaan, mitä pelastettavissa on. Mä menin kotia, tarkkasin sieltä ja päätin, ikinä en enää puhu, en ikinä. Mikä häpeä. 1500 noin ihmisen edessä. Mikä häpeä. Ja sitten nämä henkilöt, jotka voivat vaikuttaa minun tulevaisuuteen, niin ne pitävät päät käsissä kaupissa. Minulle ei auennut uraa siitä puheesta, mutta uraa aukesi. Myös Venäjän markkinat tuli uraan. Nyt vaimoni tuli sitten jälkikäteen, kun on perässä kotia ja minä manasin hänelle, että ikinä, että oli viimeinen kerta ja nyt tämä loppu tähän. Ja vaimoni kuunteli aikaisemmin myös, että sanoi, Ilkka, mitä olet opettanut nuorille, kun kohtaat vaikeuksia? No mitä hän on opettanut? Kyllä te tiedätte, miten tässä kommunikoidaan tässä vaiheessa. Äärettömyyden tilassa. Vaimoni sanoi minulle oikein pirullisen lempeästi. Ilkka, sinä olet opettanut nuorille. Ota härkää sarvista kiinni.
Eli kohta asia kasvatusta. Mitä se nyt voi tästä tarkoittaa, näin joku? Menee huomen aamulla Helsinkiin syventymispäiville työntekijäkokoukseen, siis johon minä itse kuulun työntekijäkaartiin. Se oli aamulla aina sellainen kokous, kun ne päivät jatkuu. Ja minä menin tietysti, kun vain käskit, niin minä menin. Ja mä ajattelin, että mennäänpä komiasti, kun kaadutaan, niin kaadutaan komiasti, niitä kaikki näkyy. Ja minä menin kahvilaan, siellä ei ketään, minä otin kahvit ja jotakin syötä. Se oli sitten työntekijäkahvila, otin jotakin syötävää ja kahvit. Ja menin keskelle kahvilaa, siinä oli pari pöytää yhdistetty, niin minä menin sen pöydän päälle, vaan tulkaa kaikki tuohon. Ja siinä alkoi tulemaan minun kollegoita, ja ne tulivat otit kahvit, kukaan sanonut mitään. Ne meni kaikki eri pöytiin, ja minä yksin istun siinä keskellä. Kunnes sitten tuli yksi Heikki. Minun edelleen, joka sijaisena minä olin nuori, tai ei sijaisena, vaan hänen jälkeen tuli nuorisotyön johtaja Suunnan Raamattokristoon. Tämä Heikki tuli minun viereen ja kysyi, että saako istua tähän? Hän suorasukaisesti sielunhoidollisesti sanoi minulle, että taisi olla puhakalla pallo hukassa. Niin oli. Sitten aloitti, ei se Ilkka mitään, kaikki huomasi sen. Ihan aloitti. Ja kuinka vaikeaa oli nousta siitä. Sitten mä en aina tarkkaan muista, ehkä 2-3 kuukautta. Ehkä ei niin kauan. Oli Suomen Raamattuopistolla Kauniaisissa, siis työpaikalla. Siellä oli joku tilaisuus, siellä oli seurakuntien työntekijöitä ja sitten eräs nainen seurakunnan työntekijä tuli minun luokseni ja sanoi, että minulla on Ilkka sinulle viesti. Se on sellainen, että tämä henkilö pyytää, että hän ei tule ilmi eikä hän saa kertoa, kenestä on kysymys, mutta tämä henkilö pyysi sanomaan minulle näin. Silloin toukokuussa, kun Juha Kela traagisesti kuoli autoonnettomuudessa. Hän samoihin aikoihin omassa elämässä joutui hirvittävään pimeyteen. Ja Juha Kelän kuolema niin tavalla vielä vei syvemmälle siinä. Mutta hänen pimeys ei joutunut vielä Juhasta. Nyt hän oli uskova ihminen, hän oli rukoillut valtavasti Jumalaa ja Jumala aina halusi. Herra, näytä, Herra, puhu minulle, poista tämä verho minun silmiltäni, että minä näkisin. Herra ei poistanut. Hän kävi lääkärillä etsimässä apua. Hän ei saanut apua. Hän kävi ammatti-ihmistä kysymässä apua, eikä hän saanut mistään apua. Hän joutui niin syvälle elämässään, että hän päätti tehdä itsemurhan, koska hän ei enää pysty eikä jaksa elää. Taakka oli liian suuri kannettavana. Tai oikeastaan pimeys oli liian suuri kannettavaksi. Nyt hän oli sanonut itselleen, että mutta koska minä kunnioitin Juha Kelaa niin paljon, niin minä menen ensin Juha Kelan muistokonseptiin ja sen jälkeen minä toteutan nämä kamalan ajatuksen. Nyt siellä 1500 ihmisen joukossa istui yksi kirkon työntekijä. Täydellisessä pimeydessä helvetissä. Tämä täydellisen pimeyden aiheutti hänelle 5 elämän suurta kysymystä, joihin hän ei saanut vastausta. Ja nyt kun hän istui siellä Juha Kelan muistokonsertissa, hän oli kertonut tälle ystävälle, joka minulle toi tämän viestin, että hän sai jokaisesta minun puheen pätkästä vastauksen systemaattisesti jokaiseen 5 kysymykseen, mitä hänellä oli. Jokainen puheen pätkä, minkä mä pidin, oli yksi pieni osa niistä 5 puheista, joita oli valmistunut koko kesän aikana. Ja nyt tämä ihminen löysi uudelleen valon ja elämän ja Jeesuksen, kun Jeesus itse puhui hänelle. Ja minä ajattelin silloin tämän kuultua, hyvä on Herra. Jos sinulla on varaa,
Sen takia, että sinä haluat yhden pelastaa, niin tee se vaikka uudestaan. Silloin mä opin jotakin. Vaikka me käytämme kaiken taidollisuuden ja me pyrimme, minäkin suhtaudun aika fanaattisesti tähän minun ammattiin puhumiseen ja evankeliumiseen ja Raamatun opettamiseen. Pyrin täydellisyyteen. Ja mä opin kuitenkin, että se ei ole kiinni siitä, mitä minä teen, vaan se on kiinni siitä, mitä Jumalan Pyhä Henki tekee ja puhuu. Se tyttö sillä uuden vuoden leirillä, hän piti niin loistavan puheen, että minä tänä päivänä muistan sen puheen. 2 tyttöä pelastui. Minun hirvittävin ammatillinen alennustilani johti siihen, että yksi ihminen pelastui. Ja nämä ovat opettaneet minulle sen, että Jumalan puheessa on kysymys siitä, että ne ei ole loogisia aina, ne ei ole kauniita aina, ne ei ole retorisesti kohdallaan aina, mutta niiden päätepiste ja korvaat, jotka sydämessä kuulevat, niin se puhutaan niin, että ihminen tajuaa, että nyt puhutaan minulle. Nyt puhutaan minulle. Ihminen juttu näihin puheisiin. Helsingin teologisessa tiedekunnassa joskus 80-luvulla mä opin tällaisen lauseen. Minä en voi tehdä älyllistä. Se lause meni näin, meidän opiskelijoilla sanottiin näin, että minä kyllä uskon, mutta minä en voi tehdä älyllistä itsemurhaa. Siis se tarkoittaa se lause näin. Minä uskon kaiken sen, minkä minä ymmärrän. Kuulitteko? Siis mä uskon tasan sen, minkä minä tajuan, mutta en enempää. Ja sitten Jumala meidät Venäjälle 80 vuodeksi vankiloihin. Tiedän ne paikat, mihin Pekka viittasi, mitä on kurjimmat paikat. Olen nukkunut niissä. Mutta niissä paikoissa ja niissä suljettujen porttien takana ja niissä epäinhimillisissä olosuhteissa minä opin näkemään, miten Jumalan Pyhä Henki toimii. Miten ihmisiä paranee ihan fyysisistä sairauksista. Miten ihmiset, jotka elävät pimeydessä ja toivottomuudessa, löytävät valon. Miten ihmiset, jotka elävät kuolemansa selleessä siihen aikaan vielä, kun 90-luvulla oltiin siellä, niin siellä oli kuolemankuja. Kuolemankujat olivat paikkoja, joille oli suljettu vankeja, jotka oli tuomittu kuolemaan ja odotti sitä kuoleman täytäntöönpanoa. Miten näissä kuolemankujissa, kun vankit tulivat tuntemaan Jeesuksen, näistä vangeista tuli sellaisia valkeuden enkeleitä. Ja ne sanoivat, että he ovat kiitollisia siitä, että he ovat täällä, koska he ovat täällä löytäneet enemmän. Voitteko te tajuta, mitä ne sanovat? Tai miten tuberkuloosisairaalassa, joka tarkoitti toista kuolemankujaa sen takia, että niitä ei ollut lääkäriin tuberkuloosi. 50% niistä tyypeistä kuoli. Miten näissä tuberkuloosisairaalassa, jotka olivat siis vankilan sisällä olevia vankiloita, miten siellä ihmiset, jotka löysivät Jeesuksen, miten he kertovat siitä, että he ovat löytäneet elämälle tarkoituksen, ei minkään tarkoituksen. Sen tarkoituksen, jonka Jumalan Pyhä Henki voi antaa mahdottomuuteen. Olen 20 vuotta tätä kaikkea katsellut. Ja kun mä tulin pois Venäjän vankilosta, niin minä opin sanomaan, minä uskon, eikä minä voi tehdä uskoisen älyllistä itsemurhaa. Se tarkoittaa sitä, että minä uskon enemmän kuin minä älyllinen kertoo. Minä uskon, koska minä olen nähnyt, miten Jeesus toimii. Minä uskon, koska minä olen nähnyt, mitä Jeesus saa aikaiseksi. Minä uskon, kun minä olen siellä elänyt näiden asioiden kanssa. Ja minun älyllinen itsemurhani olisi, jos minä kieltäisin tämän kaiken. Jos minä nyt tulisin sanomaan, että minä kiellän tämän kaiken, vaikka olen tämän kaiken mennyt. Se olisi murha älyllinen. Miksi mä tein tätä? Siksi
Jos olet etsinyt Jeesusta ja sinulla on joku lukko, pelkoniminen lukko, anna Jeesukselle mahdollisuus avata se lukko. Anna hänelle mahdollisuus osoittaa voimansa, osoittaa armonsa, osoittaa rakkautensa, osoittaa se, että miten mahdottomuuteen syntyy toivo ja miten pimeyteen syntyy valo. Miten syntinen saa syntinsä anteeksi ja miten elämä syntyy siellä, missä se elämä on jo kuollut. Jeesus antaa tämän. Tämä on meidän todistuksemme. Ja jotta minä olisin evankelista, vaikka nyt niin evankelista puhutaan pidäkään, niin minä kuitenkin kutsun ihmisiä Jeesuksen luokse. Mä teen sen nyt sillä tavalla, että jos sä tajuat, että Jeesus on puhutellut sinua sydämessä jo pitkään, ja tajuat, että hän vetää sinua puoleensa, ja tajuat, että sinä painat jarruja. Mä annan sulle 2 neuvoa. Nosta nyt jalka jarrulta pois. Hän ei tee mitään sellaista sinulle, joka tuhoaa sitä. Jeesus ei ole elämän vastaan, elämän puolella. Toinen asia. Taidot, että hän kolkuttaa sinun sydämesi ovelle ja sä kuulet hänen kolkutuksensa monella tavalla. Ja tiedät, että juuri Jeesus itse on sanonut Johanneksen kautta Raamatussa näin, että katso, minä seison sydämen ovelle ja kolkuttaa. Jos joku kuulee ja avaa oven, niin minä, Jeesus, käy sisään. Ja me aterioitsimme yhdessä sinä ja minä. Tämä viimeinen lause tarkoittaa Raamatun kielessä kauneinta ja syvällisintä yhteyttä, mitä ystävien välillä voi olla. Jos tiedät, että olet kutsuttu ja nyt haluat vastata kutsuun, sä voit sen tehdä sillä tavalla, että me hiljennytään rukoukseen ja mä kysyn, onko täällä niitä, jotka haluaa olla Jeesuksen sydämen puolella. Ja jos on, sä voit nostaa käteesi. Mutta tehdään se suomalaista, kansallista, semmoista intimiteettiä ja kunnioittajaa. Hiljennytään sillä tavalla kokouksen, että laitetaan kädet ristiin. Ja laitetaan silmät kiinni, niin kuin kirkossa on lainosopimuuteen ollut. Kädet ristiin silmät kiinni, ette vilkuille. Ja nyt mä kysyn, onko täällä sellaisia ihmisiä, jotka haluaa kohdata tuo Jeesuksen? Antaa elämänsä hänelle. Jos on, niin voitte nostaa käden ja yhdessä nukoilla teidän kanssa. Kiitos. Teitä on muuten monta. Herramme ja vapahtajamme Jeesus Kristus. Me tahdomme kiittää ja ylistää sinua siitä, että sinä puhuttelet meitä niin monella tavalla, sanattomilla sanoilla. Mutta syvällä sydämessä ymmärrettävällä tavalla. Kiitos siitä, että monet myös saavat kuulla sen niin, että sinä Herra todella kutsut heitä luoksesi ja haluat tulla osaksi heidän elämäänsä. Kiitos näistä ihmisistä, jotka haluaa sen ilmaista tällä tavalla. Kiitos myös niistä, jotka eivät edes rohkeille sitä tekemään, mutta ovat sinun edessä sydän auki. Jeesus, me rukoilletaan, että anna näiden ihmisten tulla tuntemaan, mikä on se, kun sinä tulet elämään, mikä on toivo, mikä on armahdus ja armo, mikä on anteeksi annettuus, mikä on Herra uudesti syntyminen, mitä Jeesus Kristus on siitä, että saa tulla osalliseksi voimattomana sinun voimastasi. Anna tästä tulla totta, ei oppisanoja, vaan totta meidän elämässä. Siunaa sinä näitä ihmisiä erityisesti. Laske kätesi meidän päälle ja sano heille, että tyttäreni, poikani, sinä olet minun. Sinun syntisi on sinulle anteeksi annettu. Jeesuksen